Lumi. Pipsa ja Jyri ovat innoissaan. Ulkona sataa lunta. Äiti, saadaanko me lähteä ulos? Saatte, mutta pankaa kunnolla päälle. Ulkona on pakkastanut. Hurraa! Kunnolla tarkoittaa sitten pipoa, kaulaliinaa ja lapasia. Ulkona on pakkasta. Pipsan ja Jyrin pitää panna pipo päähän, kaulaliina kaulaan ja lapaset käteen. Nopeasti nyt! Pipsan ja Jyrin kengistä jää lumeen jälkiä. Lunta on lysti tallata. Voi sentään. Ei naurata yhtään. Jyri, leikitään lumipalloilla. Pipsa teki lumipallon. Jyri, älä karkaa senkin, pikkupossu. Voi sentään. Leikki taisi muuttua liian rajuksi. Anteeksi, Jyri. Jyri, tehdäänkö lumiukko? Pipsa ja Jyri tekevät lumiukkoa. Ensin pyöritetään pallo vartaloksi. Jyri, nyt lumiukolla on vartalo. Sitten lumiukolle pyöritetään pää. Tarvitaan kädet ja silmät ja suu. Jyri löysi kepit lumiukon käsiksi. Pipsa löysi kiviä lumiukon silmiksi ja suuksi. Tämä on sen naama. Nenäksi voidaan panna porkkana. Pipsa haki porkkanan lumiukon nenäksi. Lumiukko näyttää iloiselta, mutta ehkä sitä palelee. Lumiukko täytyy vielä pukea, ettei sen tule kylmä. Jyri löysi lumiukolle lämpimiä vaatteita. Pipon, kaulaliinan ja lapaset. Äiti, isä, tulkaa ulos. Äitipossulla on pipo, kaulaliina ja lapaset. Tuo on ylivoimaisesti komein lumiukko, jonka minä olen nähnyt. Isäpossua viluttaa. Hänellä ei ole pipoa, kaulaliinaa eikä lapasia. Isä, miksei sinulla ole pipoa ja kaulaliinaa ja lapasia? Minä en löytänyt niitä. Ne ovat kadonneet. Minä taidan tietää, missä isäpossun pipo ja kaulaliina ja lapaset ovat. Isäpossun pipo, kaulaliina ja lapaset ovat lumiukolla. Oho! Tuulinen linna. Pipsa ja hänen perheensä lähtevät tänään retkelle. Pipsa, Jyri, tänään huristetaan tuuliseen linnaan. Mikä tuulinen linna on? Se on korkealla kukkulalla kohoava linna. Jyri pitää linnoista. Tuulinen.
Tuulinen linna kuulostaa tylsältä poikien jutulta. Kyllä, siitä tytötkin pitävät. Tornin huipulta on upea näköala mummipossun ja ukkipossun talolle asti. Vau! Sitten mentiin. Minä luen karttaa ja äitipossu saa ajaa. Onkohan se viisasta? Aina kun sinä luet karttaa, me eksymme jolloin kimpaannut. Me emme todellakaan eksy, enkä minä kimpaannu. Otetaan suunta kohti tuulista linnaa. Ollaanko kohta perillä? Ei ihan vielä. Haluatteko leikkiä? Halutaan me. Leikitään arvausleikkiä. Hyvä ajatus. Minä aloitan. Muiden pitää arvata, mitä kummaa isäpossu on keksinyt. Yrittäkääpäs arvata, mitä punaista täältä löytyy. Punaista? Minun mekko, se on punainen. Ei, mekosta ei ole kysymys. Meidän auto. Justiinsa, meidän punainen auto. Minun vuoro. Yrittäkääpäs arvata, mitä sinistä täältä löytyy. Jyrin sininen paita. Tuskin. Löytyykö se autosta? Tuskin. Kerronko? Kerro. Taivas. Sininen taivas. Minä voitin. Isäpossu, ollaanko oikealla tiellä? Missäs muualla sitten? Kumma juttu. Tämä tie näyttää rahtusen erilaiselta kuin kartalla. Voi isäpossu. Ollaan eksytty. Ei todellakaan olla. Kuinka täältä sitten ajetaan tuuliseen linnaan? Minä tuumaan tuokion. Soitetaan mummille ja ukille. Turha mummille ja ukille on soittaa. Minä luen karttaa, vaikka se veisi koko päivän. Ei ehditä odottaa koko päivää. Haloo, ukkipossu puhelimessa. Ukkipossu. Me eksyimme matkalla tuuliseen linnaan. Toimiiko isäpossu kartanlukijana? Isäpossu tosiaan toimii kartanlukijana ja taisi tuossa kimpaantua. En minä kimpaantunut! Antakaas kun neuvon. Pysykää päätiellä, kunnes tuulinen linna tulee näkyviin. Kiitos, ukkipossu. Pysytään päätiellä ja tähyillään tuulista linnaa. Selvä pyy. Tuolla. Onko tuo linna? On. Se on tuulinen linna. Vauhtia, auto. Ollaan ihan kohta perillä, auto. Hurraa! Pipsa ja hänen perheensä tulivat tuuliseen linnaan. Vau, se on tosi korkea. Mennään sisään. Tornista on suuremmoinen näköala. Kylläpä täältä näkee kauas. Äiti, onko tuo mummin ja ukin talo? Sehän se. Onpa se kaukana. Otetaan kaukoputki käyttöön. Saanko minä katsoa ensin? Saat, mutta Jyri katsoo seuraavaksi. Vau! Wow. Kaukoputken läpi kaikki näyttää suuremmalta. Minä näen mummin ja ukin. Tuolla, Jyri. Ummi Assu! Appa Assu! Jyri vilkuttaa mummipossulle ja ukkipossulle. Assu, Jyri. Mummi ja ukki ovat niin kaukana, että on turha vilkuttaa. Me voimme soittaa heille. Haloo? Ukkipossu, me näemme teidät täältä tuulisesta linnasta. Vilkuttakaa meille. Mummi ja ukki vilkuttavat meille. Onneksi tultiin tuuliseen linnaan. Ukkonen. On kaunis aurinkoinen päivä. Pipsa ja Jyri ovat huviretkellä. Nallen kupissa on nyt mehua. Kuinka sanotaan? Kiitos paljon, Pipsa. Ole hyvä vain, Nalle. Seuraavana on vuorossa herra dinosaurus. Kuinkas nyt sanotaan? Ole hyvä vain, herra dinosaurus. Maistuuko teille kummallekaan pikkuleipä? Meillä ei ole nälkä, joten Pipsa ja Jyri saavat syödä loput pikkuleivät. Kiitos, Nalle.
Mikä tuo outo ääni oli? Pipsa, Jyri, tulkaa pian sisälle. Äiti, kuului iso jyrähdys. Ukkonen jyrisi. Kohta tulee vettä kuin saavista kaatamalla. Äkkiä sisälle ennen kuin kastutaan. Hoho, turha huoli. Saadaan vielä odottaa sateen tuloa. Taivas tummenee tummenemistaan. Tulee ukkonen. Pipsa, Jyri, toitteko kaikki lelut puutarhasta? Ino Auru! Hyvä. Herra dinosaurus on turvassa. Nalle! Nalle jäi puutarhaan. Se kastuu. Ei hätä ole tämän näköinen. Isä hakee Nallen turvaan. Nopeasti sitten. Sade alkaa kohta. Minä olen ukon ilman asiantuntija. Sade ei ala aikoihin. Selvä juttu. Ihan turha pelätä kastumista. Voi sentään. Nalle on litimärkä. Totta tosiaan. Se täytyy kuivata. Voi raukkaa. Kas noin, Nalle. Nyt olet kuiva. Kuka sääli isäpossua? Minä olen myös kastunut. Voi anteeksi, isäpossu. Kuivatan sinutkin. Kas noin, isäpossu. Nyt sinä olet kuiva. Oho. Sade tulee sisälle asti. Lattia kastuu. Voi sentään. Mikä neuvoksi, isäpossu? Turha huoli. Isäpossu keksi laittaa lattialle sangon. Oiva keksintö, isäpossu. Helppo homma. Pian, hakekaa lisää vesiastioita. Oiva keksintö. Helppo homma. Äiti, ukkonen jyrisee kovaa. Ei syytä huoleen. Turvassa ollaan. Lasketaan salamien ja jyrähdyksien väli. Mitä pitempään lasketaan, sitä kauempana ukkonen on. 1, 2, 3. Päästiin 3. 1, 2, 3, 4, 5. Päästiin 5. Ukkonen on menossa pois. Ukon ilma on ohi. Hurraa! Aatosateesta on jäänyt puutarhaan monta kuralätäkköä. Pipsa loikkasi oitis kuralätäkköön. Kaikki loikkasivat kuralätäkköön. Ukon ilmat ovat kivoja. Ne jättävät kuralätäköitä. Lits, lats, lats, lits. Uninen prinsessa. On ilta. Pipsa ja Jyri ovat menossa nukkumaan. Hyvää yötä, Pipsa ja Jyri. Äiti, isä. Mitä, Pipsa? Minua ei nukuta. Kerrotteko sadun? Eikä Jyriä nukuttaa, eikä satua kannata kertoa. Jyri, haluatko sinä kuulla sadun? Haluataan. Hoho, hyvä on. Isäpossu kertoo teille sadun. Jos isäpossu kertoo sadun, lupaatteko käydä nukkumaan? Luvataan. Taidan kertoa sadun unisesta prinsessasta. Onko se hyvä satu? Se ei saa olla tylsä. Se ei ole tylsä. Se on mainio. Kertooko se prinsessasta? Pipsa, jos höpötät, isäpossu ei pääse alkuun. Olen hiljaa.
Kertooko se prinsessasta ihan oikeasti? Kertoo pienestä prinsessasta. Uninen prinsessa. Olipa kerran pikkuprinsessa, joka asui linnassa. Häntä kutsuttiin uniseksi prinsessaksi. Isä, oliko hän nukkumassa? Kerron myöhemmin. Isä, oliko uninen prinsessa sievä? Oli. Hän oli syötävän sievä. Hän katseli kernaasti omaa kuvansa peilistä. Minä olen syötävän sievä. Oliko prinsessalla perhettä? Prinsessan perheeseen kuuluivat pikkuprinssi, kuningatar ja kuningas. Toden totta. Linnassa asui kokonainen perhe. Oliko kuninkalla iso maha? Ei tietenkään. Hän oli sangen komea, niin kuin minä. Sadussa on aina myös lohikäärme. Dinosauru! Dinosaurusko? Tosiaan. Eihän se ollutkaan lohikäärme, vaan dinosaurus. Linnan liepeillä asusti iso ja raivokas dinosaurus. Voi sentään. Ehkä se dinosaurus ei ollut ihan noin raivokas. Anteeksi, Jyri. Muistin väärin. Se olikin säyseä. Se söi paljon ruokoa. Isä possu. Oho, anteeksi. Minähän olin dinosaurus. Isä, miksi prinsessaa kutsuttiin uniseksi prinsessaksi? Olen tulossa siihen. Aurinko laski päivän päätteeksi. Tähdet ja kuu tulivat taivaalle. Kaikkia alkoi kovasti nukuttaa. Kaikkein unisin oli uninen prinsessa. Pipsa, oletko sinä uninen? En ole. Minua ei nukuta yhtään. Mutta jotakuta nukuttaa. Jyri, herää! Sadun loppu jää kuulematta. Ehkä Pipsaa ei nukuta, mutta uninen prinsessa oli uupunut. Hän oli ihaillut peilikuvaansa koko päivän väsyksiin asti. Kannetaan sinut sänkyyn. Hyvää yötä. Uninen prinsessa oli niin uninen, että hän vaipui oitis sikeään uneen. Kiitos iltasadusta, kuningas. Ole hyvä, kuningatar. Se oli myös pikkuprinssin ja prinsessan mieleen. Olkan nukketeatteri. Pipsa ja hänen perheensä ovat lähteneet kyläilemään setäpossun, tätipossun ja olkaserkun luokse. Setäpossu nukahtaa vuoren varmasti ruuan jälkeen, niin kuin aina. Isä possu, tuommoisia ei puhuta omasta veljestä, varsinkaan lasten kuullen. Se on totuus. Setäpossu syö aina liian suuren annoksen, nukahtaa ja alkaa kuorsata tällä lailla. Pipsa ja Jyri, unohtakaa mitä sanoin setäpossusta. Unohdetaan! Auto huristaa vihdoin setäpossun ja tätipossun pihaan. Hei, setäpossu ja tätipossu. Tervehdys. Tervehdys kaikille. Tervehdys, isoveli. Setäpossu on isäpossun veli. Olkapossu on Pipsan ja Jyrin serkku. Tervehdys, Olka. Tervehdys, Pipsa ja Jyri. Tulkaa katsomaan, mitä minulla on. Tämä on minun uusi nukketeatterini. Minun isäni teki sen minulle. Olen tehnyt jo 2 nukkea. Tämän nuken nimi on Olka. Tervehdys, minä olen Olkapossu. Tämä on minun isäni. Setäpossu. Tervehdys, Pipsa. Minä olen Setäpossu. Olka,
Saadaanko Jyri ja minäkin tehdä nuket? Saatte. Olka maalaa nukelle silmät. Minä sudin suun. Sopii. Minä olen Pipsa. Onko sinulla suosikkinukkia? Dinosauru! Dinosaurusko? Jyri huikkaa joka kysymykseen dinosaurus. Hyvä on. Pelottava dinosaurusnukke. Olka tekee Jyrille dinosaurusnuken. Vielä torahampaat. Noin. Pelottava dinosaurus. Syömään! Tullaan. Ruuan jälkeen pidetään oma esitys. Täti Possu on laittanut spagettia lounaaksi. Tämä spagetti on herkullista. Kerrassaan herkullista. Kyllä näkee, että olette veljeksiä. Kuin kaksi Mariaa. Ollaanko mukaan? Olemme täysin erilaisia. Pipsa, Jyri ja minä aiotaan pitää nukketeatteriesitys. Mainiota. Huutakaa, kun olette valmiit. Nukketeatteriesitys tiedossa. Ehdinkö syödä lisää spagettia? Onko sitä minulle myös? Nukketeatteriesitys alkaa. Tervehdys. Minä olen Olka. Minä olen Pipsa. Iik! Dinosaurus! Pelottava dinosaurus, iik! Johan nyt, erinomaista. Bravo! Minä olen Setäpossu. Hei, Setäpossu. Hei vaan, Pipsa. Ho, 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 ho. Ihan kuin Setäpossu. Minusta maha näyttää liian isolta. Ho, ho, olipa hyvää ruokaa. Setäpossu, nukahdatko sinä ruoan jälkeen ja alat kuorsata niin kuin aina? Mitä sinä tarkoitat? Isä kertoi, että nukahdat ruoan jälkeen ja kuorsaat kovaa tällä lailla. Oho, tottahan se onkin. Minä kuorsaan tällä lailla. Isä, olisit pitänyt kuorsauksen omana tietonasi. Isä Possu ja Setä Possu eivät taida kuulla sinua. Isä Possu ja Setä Possu ovat nukahtaneet. Kyllä näkee, että ovat veljeksi. Onko se esitys alkanut? Isä ripustaa taulun. Äiti Possulla ja isä Possulla on uusi valokuva Pipsasta ja Jyristä. Kukahan ripustaisi tämän uuden hienon taulun? Isä Possu hoitaa. Minähän olen taulujen ripustamisen mestari. Oletko varma, että osaat? Tottahan toki. Naputan seinään naulan, johon heilautan taulun. Hyvä juttu. Minä käyn mummipossun ja ukkipossun luona. Tulen iltapäivällä. Äläkä sitten toheloi. Minäkö? Morjens. Hei äiti. Sitten. Isä, Jyri ja minä voidaan auttaa sinua. Voitte katsella, jotta opitte ripustamisen niksit. Ensin tarvitsen mitan. Ja kynän. Tuohon kohtaan lyön naulan. Muista olla varovainen. Sitten otan esiin vasaran. Saatte nyt tilaisuuden seurata ammattimiehen otteita. Isä Possu aikoo naputtaa naulan seinään. Älä sitten riko seinää. Oletpa sinä hupsu. Lasten leikkiä. Oho, seinä ei saisi murtua. Seinään tuli iso halkeama. Kuule, isä, seinä kyllä särkyi. Siinä on vain hiushalkeama. Pannaan taulu peitoksi. Noin. Se halkeama näkyy vieläkin. Niin. Nykäisen naulan pois ja kittaan halkeaman. Muista, ettet saa toheloida. Oletpa sinä hupsu tyttö. Sieltä se tulee.
Oho! Voi isä! Nyt seinä meni ihan oikeasti rikki. Hmm. Huomaakohan äiti ton reijän? Minusta tuntuu, että saattaa huomatakin. Pian Jyriä! Juoksivatko lapset ulos? Isä, me nähdään sinut! Isäpossun täytyy korjata seinä ennen kuin äitipossu tulee kotiin. Saanko tiilen? Ensin isäpossu täyttää reijän tiilillä. Kas noin. Sitten isäpossu peittää tiilet laastilla. Lasten leikkiä. Lopuksi isäpossu maalaa seinän. Kuin uusi. Seinä on korjattu. Hurraa! Mutta olohuoneessa on aika sotku. Luoja paratkoon. Täytyy siivota ennen äitipossun tuloa. Ensin isäpossu kylvettää pikaisesti Pipsan ja Jyrin. Sitten Pipsa imuroi lattian. Isäpossu korjaa työkalut pakkiin. Äiti! Äitipossu tuli kotiin. Äiti! Hei, äiti tuli. Pian ollaan sitten muina miehinä. Tervehdys. Tervehdys. Oletteko puuhanneet jotain? Ei mitään. Niin, ette tosiaan ole puuhanneet mitään. Sinunhan piti ripustaa taulu. Isäpossu unohti ripustaa taulun kaikessa kiireessä. Oho. Minä en ole asiantuntija, mutta eiköhän tuo onnistu. Siinä. Näytti kieltämättä helpolta. Sinun yritysisä näytti hurjan vaikealta. Hys, Pipsa, suu suppuun. Thank you.